Niin se on Sveitsi, minne mä menen. Zurich, jos mä sanon tuon oikein. Vähän haastavaa, mutta kuitenkin mä menen sinne ja on siellä 1 yön hostellissa. Ja sitten seuraavana aamuna mä lähden sieltä Sveitsistä Stuttgartin kautta Müncheniin. Ja on Münchenissä 1 yön. Ja sitten seuraavana päivänä, kun mä lähden sieltä aamulla, niin mä menen Münchenistä Prahaan. Ja sitten mä oon Prahassa 1 yön semmosessa Women's Only hostellissa. Ja tääkin on tosi mielenkiintoista. Mä en ole ikinä ollut Prahassa tai näissä muissakaan paikoissa, niin tää tulee olemaan tosi mielenkiintoista. Sitten kun mä oon 1 yön ollut Prahassa, niin mä menen aamulla junalla Prahasta Berliiniin. Sitten mä oon Berliinissä 1 yön hostellissa. Ootas, mä vielä tarkistan. Joo, on hostellissa siellä 1 yön. Ja sitten sunnuntaina mä lähden illalla, kun mä oon viettänyt päivää siellä Berliinissä, niin mä lähden yöjunalla sitten Malmöön. Ja siinä mulla on puoli tuntia aikaa vaihtaa junaa, mikä menee Tukholmaan. Ja Tukholmassa mä oon sitten 1 yön hostellissa. Ja sitten seuraavana päivänä mä sitten menen Tukholmasta Helsinkiin laivalla. Ja aamiaisen oon ostanut sinne itselleni ja maksanut sen laivamaksun jo. Elikkä osa majoituksista mulla on jo maksettu. Ja sit mä oon tehnyt itselleni paperiset suunnitelmat ihan sen takia, vaikka jos puhelimesta menisi akku tai jotain muuta, niin hyvä olla. Ja mä ajattelin, että mä ostan Interrail-lipun sinne niihin junamatkoille ja sitten muutaman junamatkan mä joudun ostaa erikseen, mutta se ei haittaa. Ja sitten muuten näitä paikkavarauksia sitten tulee jonkun verran ostettua. Ja ruokabudjetti mulla on myös. Mä voin siitä tehdä erillisen videon, että mitä mä suunnittelen, miten mä tuun syömään 2 viikkoa. Ja mulla on 2 viikon suunnitelmat niin kuin 2 viikolle matkustusta Euroopassa.